Kuunnelkaapa, miltä kuulostaa 2000 euron pelinäytönohjain. Omistin tämän näytönohjaimen noin puolisen vuotta ja suoraan sanottuna ehdin jo tottuakin tähän meluun, ottaen huomioon, että edellisessä näytönohjaimessa oli tehty tämmöinen D-Shield-modi. No tossa yksi päivä meidän 3-vuotias poikamme tuli syliini katsomaan, mitä ikinä teinkään koneella, ja yllättäen hän kysyi minulta, isi, missä päin on imuri päällä? Siinä tilanteessa totesin itselleni, että okei, nyt saa riittää, että tälle melulle tosiaankin pitäisi tehdä jotain. Kyseessä on siis Zotacin valmistama RTX 4090 Amp Extreme Aero -näytönohjain, joka on parhaillaan valmistajan kallein malli. Tietokoneen kotelona toimii Lian Lin valmistama Lancool 3, jossa pohjassa on muun muassa 320 millistä tuuletinta puhaltamassa viileää ilmaa kohti näytönohjainta. Tietokoneen tarkemmat speksit löydätte tämän videon tiedoista. Aloitin tämän projektin suunnittelemalla tuulettimien asennuskehikon, joka mahdollistaa 320 millisen tuulettimen kiinnittämisen näytönohjaimeen. Kehikko on noin parisen milliä paksu, koska halusin pitää tuulettimet niin lähellä näytönohjaimen jäähdytyssiltä kuin mahdollista. Tuulettimiksi valitsin Be Quietin valmistamat Silent Wings Pro 4, jotka ovat markkinoiden parhaimpia tuulettimia omassa kategoriassaan. Erikoisuutena näissä tuulettimissa on myös muun muassa fyysinen kytkin, jolla on mahdollista rajoittaa tuulettimien maksiminopeutta. Koska tässä modifikaatiossa haetaan hiljaisuutta, rajoitin nämä tuulettimet 1600 rpm:ään. Maksimissa nämähän pyörivät vähän päälle 3000 kierroksen minuutissa. Toisena erikoisuutena näissä tuulettimissa ovat myös nuo vaihdettavat kulmat tai asennusreijät, jossa vakioreikiä on mahdollista vaihtaa tämmöisiin pienempiin, ahtaimpiin, jossa on tämmöiset kumiset palat, jossa on pieni reikä sisällä. Ja näiden palojen kanssa käytetään siis tämmöisiä mukana tulevia muovisia tappeja, ja pian kerron teille, mitä hyötyä näistä tapeista on. Tilasin myös tuulettin adapterit, jotka mahdollistavat näiden 3 tuulettimien kytkemisen suoraan näytönohjaimeen, ja linkin näihin adaptereiden ostopaikoihin löydätte tämän videon tiedoista. Näytönohjaimen vakiotuulettimet ovat kiinni näytönohjaimessa 6 pienellä ruuvilla. Näitä samoja ruuveja tullaan siis käyttämään myös tämän kehikon kanssa. Ja näiden lisäksi tämä kehikko on kiinni myös 3 piuhalla, josta 2 on tuulettimia varten ja 3 on RGB-valaistusta varten. Ja ennen kuin ruuvataan tämän tuuletin kehikon näytönohjaimen siileen, nuo aiemmin mainitsemani muovitapit on syytä laittaa paikoilleen. Toki ratkaisuna toimivat myös erilaiset hylsymutterit ja vastaavat toteutukset. Tärkeintä on kuitenkin, että tuulettimet voidaan asettaa näihin siten, että ne saadaan tiukasti kiinni kehikkoon, koska kun kehikko on ruuvattu näytönohjaimen siileen, niin sieltä alapuolelta ei enää päästä ruuvaamaan mitään ruuveja. Nuo muoviset tapit palvelevat tässä tapauksessa vallan mainiosti. Ja kun kehikko on hyvin paikoillaan, seuraavaksi voidaan alkaa laittamaan tuulettimet paikoilleen yksi kerrallaan. Ja huomatkaa, että näissä tuulettimissa on tosiaan nuo vaihtoehtoiset kulmat kiinnitettyinä, jossa nuo kapeammat reijät ja nuo tommoset kumiset palat, jotka sopivat näihin muovitappeihin. Ja tuulettimien asennuksen jälkeen laitetaan tuo ulonkuorikin päälle, niin saadaan kaiken näyttämään huomattavasti siistimältä, missä nuo kaapelit eivät törröttä ja vahingossa mene jopa tuulettimien sisään. Ja tässä on sitten valmis lopputulos.
Tässä Zotacissa tuulettimien säätövara on yllättävänkin huono, koska tuulettimet ovat joko 0 dB eli paikoillaan ja seuraava käynnistysnopeus on sitten jo 30%. Puhutaan siis jo yli 1000 kierroksesta per minuutti. Mielestäni tämä on aivan liikaa, että semmoinen puolet tai jopa kolmannenkin tästä olisi ollut käynnistysnopeudeksi aivan riittävä. Vaihdoin tilalle Be Quietin tuulettimet ja tilanne on pysynyt samana. Tiedän toki, että tuulettimet voin yhdistää myös emolevyyn ja ohjata sitä kautta, mutta päätin antaa kortille mahdollisuuden ja ohjata nuo uudet Be Quietin tuulettimet. Be Quietin tuulettimien kohdalla toinen mielenkiintoinen tilanne oli niiden kierrokset 50% kohdalla, jossa tuulettimet pyörivät noin 1600 kierrosta minuutissa. Ja tämä tarkoittaa siis maksimilukemaa silloin, kun tuulettimien oma fyysinen kytkin rajoittaa tuulettimet tuohon 1600. Eli käytännössä tämän vivun säätäminen 50% vaikkapa 100% ei oikeastaan vaikuta tuulettimien nopeuksiin millään tapaa. Tästä kuvaajasta voidaan nähdä, kuinka tuulettimet käyttäytyvät silloin, kun käytetään eri prosenttisia asetuksia. Lämpötilojen osalta ensimmäisenä pelinä on Call of Duty Modern Warfare 2. Tilanne on hyvin tasainen vakiotuulettimilla ja näillä Be Quietin tuulettimilla. Kenties merkittävin ero tulee tuosta hotspot-lämpötilasta, joka on D-Shout-modin hyväksi noin 6 astetta viileämpi verrattuna vakiotuulettimiin. Seuraavana pelinä on Cyberpunk 2077 ja tilanne on tässäkin entistäkin tasaisempi. Käytännössä D-Shout modi tuotti samanlaisen lämpötilan kuin vakiojäähdytinkin. Ainoastaan tuo hotspotin lämpötila oli noin 4 astetta viileämpi. Eli voidaan ajatella, että näiden Be Quietin tuulettimien myötä se kuuma ilma poistuu näytönohjaimien syövereistä huomattavasti tehokkaammin kuin vakiotuulettimilla. Näistä bencheistä voidaan siis päätellä, eli näytönohjaimen alivoltitus on huomattavasti tehokkaampi tapa vähentää rasituslämpötiloja kuin tämän modin tekeminen. Seuraavaksi kokeillaan sellaista asiaa, jossa näytönohjaimen power limittiä kasvatetaan maksimiin, eli tässä tapauksessa 110%. Ja sen lisäksi nostetaan jännitettä plus 100, joka siis käytännössä tarkoittaa 1,1 volttia. Ja näiden lisäksi vielä pakotetaan tuulettimet 30% läpi lämpötilojen, eli tuulettimet eivät missään vaiheessa nouse edes siihen 31%, vaan ne pysyvät siinä 30% tilanteesta huolimatta. Call of Duty Modern Warfare 2. Silloin kun jännite ja power limit ovat tapissa ja tuulettimet pakotettu pysyttelemään 30%, grafiikkapiirin lämpötila on maksimissaan noin 73 astetta ja hotspot 86. Erot ovat varsin hyviä ottaen huomioon, että oletuslämpötilat on ajettu oletusjännitteellä ja power limitillä. Tästä graafista nähdään, millaisia melutasoja näytönohjaaja on tuottanut suhteessa tuulettimien kierrosnopeuksiin. Modin hyväksi esimerkiksi tuo asetus, jossa jännite ja power limit olivat tapissa ja tuulettimet 30%, niin melutaso oli ainoastaan 37 desibelliä ottaen huomioon, että mittausmikrofoni oli kotelossa kiinni. Mikäli se olisi ollut 0,5 metriä tai metrin verran kaukana kotelosta, tämä lukema olisi ollut jossain siinä 30 ja 35 desibellin kohdalla. Mielestäni tämän suorastaan uskomattoman hiljainen tilanne, kun otetaan huomioon, kuinka paljon lämpöä 1,1 voltilla RTX 4090 voi oikeasti tuottaa. Tässä on vielä pelikuva Cyberpunk 2077, josta nähdään, että näytönohjaajan käy 1,1 voltilla, lämpötila pysyttelee alle 76 astetta, että se on siinä jossain reilussa 70 yleensä, ja tuulettimien kierros pysyttelee 30%.
Cyberpunkissakin lämpötilat olivat maksimissaan siis noin 76 astetta ja vakiojäähdyttimellä lämpötila oli noin 70, mutta ottaen huomioon, että siinä oli huomattavasti pienempi jännite ja power limit. Ja tästä graafista nähdään melutasot Cyberpunk 2077 suhteessa tuulettimien kierrosnopeuksiin. Tässä on vielä lyhyt ääniesimerkki, miltä tämä näytönohjaan kuulostaa vakiotuulettimilla sekä näillä Be Quietin Silent Wings Pro 4-osilla. Videon yhteenvetona, kannattaako tällaista modia sitten ylipäätään lähteä tekemään? Sanoisin, että kyllä ja ei, vähän riippuen siitä, mitä olette hakemassa. Jos tavoitteenanne on mahdollisimman alhaiset rasituslämpötilat vaikkapa peleissä, niin näytönohjaimen alivoltitus ja tai power limit arvon laskeminen tuo teille kutakuinkin saman lopputuloksen huomattavasti pienemmällä vaivalla. Sen sijaan, jos tavoitteenanne on mahdollisimman hiljainen tietokone tai ainakin näytönohjain, niin siinä tapauksessa tämmöinen D-Shout modi voi olla harkitsemisen arvoinen. Silloin voitte itse vaikuttaa, mitä tuulettimia käytätte näytönohjaimenne kanssa, oli ne sitten RGB-tuulettimia, tämmöisiä Be Quietin Silent Wings 4 Pro-tuulettimia tai jotain muuta. Jos päätätte ryhtyä D-Shout modin, löydätte muun muassa tästä mallista 3D-tiedostojen latauslinkit tämän videon tiedoista. Toivottavasti tästä videosta oli teille hyötyä. Nimeni on Leo. Moi moi!